No niin, terveisiä Kuopiosta. En ihan kuopiolainen ole, niin en tiedä miten pitäisi tervehtiä, mutta jotta hyvää päivää voisi varmaan kaikille toivottaa. Joo, meillä ei ole nyt esitystä, mutta meillä on tämmöinen mahtava tilanne, että meillä on mukana Jarin asiakas Matti. Ja meillä on tarkoitus kertoa Matin ja Jarin kokemuksia tästä kokeilun aikaisesta työskentelystä. Ja voidaan kertoa muidenkin kokemuksia. Ja kokeilun alkaessa Kuopiossahan meillä oli sellainen tilanne, että meillä oli olemassa jo paljon hyviä palveluita. Meillä oli sosiaalisen kuntoutuksen palvelut ja Kuopiossa on paljon muitakin. Niin meillä keskiössä on ollut tämmöinen tehostettu ja intensiivinen yksilötyö, josta me ollaan nyt kertomassa. Ja Merita laittaa nyt tuolta näkymään tuonne taustalle Veeran. Veera, nostatko kättä sieltä? Veeran asiakkaan palautteen. Me pyydettiin vähän asiakkailta palautetta ja tämä me laitetaan nyt tuonne tämän keskustelun taustalle näkyviin. Lähdetään sille liikkeelle, että käydään läpi Matin ja Jarin asiointia ja sen jälkeen voidaan keskustella muuten sitten, mitä ollaan tehty. Mutta lähdetäänkö siitä liikenteeseen, että miten Matti tulit asiakkuuteen ja minkälainen tilanne sulla silloin oli? No juu, päivää vaan. No pari vuotta sitten tapahtui semmoisia asioita, tai sanotaanko, että viimeisen parinkymmenen vuoden aikana on ollut elämä semmoista suhteellisen kuormittavaa. Ja pari vuotta sitten, kun suurin osa lapsista oli muuttanut kotoa ja jäin sitten asuin yksinään tuon nuorimmaisen kanssa ja rupesin katselemaan, että nyt ei oikein asiat toimi ja rupesi jäämään laskuja rästiin ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten tietysti siinä itsekseni ainoana aikuisena, niin enhän mä mitään apua ruvennut hakemaan niin kun, ennen kuin mentiin aika pitkälle niin kun justiin vuokrien. Ja niin kun oli se yksi Kangasala esimerkki, se oli suoraan niin kun mun elämästä se ensimmäinen. Ja vuokrien ja sähköjen ja kaikkien tämmöisten kanssa. Ja oikeastaan mä en niin kun edes honannut ruveta sosiaalityön puoleen kääntymään millään tavalla. Mä ajattelin, että mitähän mä nyt tekisin, että rupesin sitten muutaman viikon pähkäiltyäni ja ahdistuksissa pyörittyäni niin soittamaan kriisikeskukselle ja siellä pidettiin muutaman semmoinen videopalaveri. Ja sitten taas kun muutaman viikon siinä pähkäilin, niin uskalsin soittaa lääkärille ja sitten lääkäreiden kautta rupesi tulemaan sairauslomaa mulle ja sitten tämmöinen psykiatrinen sairaanhoitaja, hänen kanssaan ruvettiin keskustelemaan ja sitten löysin sattumalta yhden kaupan ilmoitustaululta tämmöinen Kuopiossa toimi tämmöinen settlementti Puijola, onko se ry vai mikä se on, niin siellä oli tämmöinen asumisneuvontapalvelu, mihin mä sitten otin sähköpostilla yhteyttä, kun ei uskaltanut soittaa ja ne sitten tulivat minun luona käymään ja sitten me ruvettiin niitä mun vuokra-asioita siinä pähkäilemään ja yleisesti taloustilanteita ja semmoisia. Ja niitä siinä sen puolitoista vuotta sitten syksyn mittaan käytiin läpi ja hoideltiin, mutta siitä huolimatta sitten se kriisiytyi siinä, oli aika, olikohan niitä kolme niitä vuokria rästissä sitten ja tämä vuokraantaja Nirlan kulma, niin alkoi olla vähän näreissään. Sitten täältä asumisneuvonnasta mut ohjattiin sitten tänne sosiaalityön puoleen. Ne sanoi yksi päivä, että he soittivat sosiaalitoimistoon ja sieltä löytyi yksi tämmöinen henkilö, joka tuntui olevan aika ottautunut tähän asiaan. Ja sitä kautta mä sitten löysin tämän palvelun. Joo. Minkälaista se alkuvaihe asiointi oli ja mitä te teitte ja tuliko siihen muita työntekijöitä mukaan sitten kuin Jari sinä? Joo, eli niin Settlementti Puijola asukasneuvojat soittivat minulle yhtenä, se oli helmikuun alkupäiviä viime vuonna ja kertovat sitten, että Matilla on tällainen tilanne ja sitten aika nopeasti onneksi järjestyi asiointiaika minulle, siinä ei varmaan tarvinnut kovin montaa päivää odotella ja sitten ryhdyttiin selvittelemään tätä tilannetta ja sehän itse asiassa oli kyllä erittäin kriittinen, koska häätö oli jo aivan kulman takana, että paikallinen vuokrataloyhtiö oli jo hyvin jyrkkä, että siinä vaiheessa ei ollut enää mitään saumaa, että olisi voinut mitään maksusuunnitelmaa laatia, vaan ne rästit piti maksaa. Mutta sitten siinä kävi
sellainen asia ilmi, että kun Matilla oli jäänyt sitten nämä Kelan etuudet hakematta, niin oli onni onnettomuudessa, että pystyi sitten takautuvilla tuilla sitten ne rästit maksamaan. Mutta siinä oli tosi tiukka tilanne oli, ja sehän tosiaan silleen oli, että nämä asukasneuvojat olivat varmaan käyneet sitten sinun luona jo muutaman kerran, että olitte keskustelleet, ja olivat sitten ilmeisesti Matille jotenkin vakuutelleet, että nyt vaan mene sinne aikavaraukselle, että siellä aikuissosiaalityössä on kuitenkin se Jari ihan suhteellisen vaaraton tyyppi, että kannattaisi mennä keskustelemaan, ja siitä se sitten lähti, ja meillähän oli sitten erittäin tiivistä oli tämä viime vuoden kevät, että me varmaan ehkä noin 2 viikon välein tavattiin, välillä vielä tiuhempaan tahtiin, ja sitten kun se häätö oli saatu sitten päiväjärjestykseen, niin tämä vuokrataloyhtiö vaati, että nyt ei saa enää tämä tilanne toistua. Ja sitten tämä vuokrataloyhtiö niin ehdotti, että kun meillä on sellainen välitystiliasiakkuus on mahdollista tietyillä ehdoilla, että asiakkaan etuudet tulee sosiaalitoimiston tilille, mistä sitten maksetaan vuokrat, niin tätä ehdottivat, mutta siinä hetkessä niin Matilla ei ollut tuloja, niin se ei sitten onnistunut, niin sitten käytännössä minä vähän väliä parhaimmillaan tai pahimmillaan, siis monta kertaa viikossa soitin, että onko nyt vuokrat hoidettu ja onko sähkölaskut hoidettu. Ja niin kuin Mattikin sanoi, niin tuossa Kangasalan esityksessä niin se oli aivan identtinen tilanne, että kun siinä oli tämä keissi, että oli sähköt poikki ja vuokrat rästissä. Niin. Alaikäinen lapsi kotona ja yksin siinä asuu. Ja sitten siinä sellainen tilanne oli, että se oli maaliskuuta, niin tuolla Kuopiossa oli mahdollisuus niin sellaisen yksilövalmennukseen sosiaalisen kuntoutuksen kautta, niin sitten tästä yksilövalmentajasta oli varmaan tosi iso apu siinä hetkessä. Joo, se oli erittäin, eli käytännössä mitä me tehtiin hänen kanssaan, niin tavattiin varmaan kans viikon parin välein. Ja hän auttoi mut tavallaan alkuun siinä aika pitkälle siinä, että mä niin kun ensinnäkin uskalsin ja toiseksi sitten pystyin tekemään niitä Kelalle sitten näitä hakemuksia, mitä muuta siinä nyt sitten olikaan. Mutta se sitten loppui, kun se volyymi meni konkurssiin. Kyllä sen konkurssin seurauksena, niin no tämän ehkä tämän kokeilun kannalta ehkä myönteistä, että sitten vielä piti nostaa panoksia, että sittenhän me tavattiin se koko loppukevät ja kesä todella tiiviisti. Ja tuossa eilen laskeskelin, että kun helmikuusta 2018, niin ehkä noin 30-40 kertaa ollaan tavattu. Ja ne varmaan ollut sellaista, no ehkä noin tunti, joskus oli pidempiäkin aikoja. Että sinänsä ollaan monta kertaa ollaan tavattu. Ja varmaan on niin, että joka kerta oli aina pikkasen semmoista jatkosuunnitelmaa seuraavalle kerralle. Että vaikka toki siinä aina jo vähän tämmöisiä kuulumisten vaihtelua ja muuta, mutta aina siinä oli kuitenkin semmoinen selkeä seuraava askel ja tehtävä, mitä piti sitten miettiä. Mutta siitä huolimatta mulle ei tullut semmoinen olo siinä, että tässä nyt niin kun Jari olisi painostanut mua, niin kun, että nyt äkkiä hoidetaan nämä asiat, vaan nimenomaan me toimittiin, niin kuin säkin sanoit monta kertaa, että tässä nyt niin kun ikään kuin mennään niin kun tavallaan minun kapasiteettien ehdolla, että ei mennä niin kun minkään valmiin sapluunan mukaan, vaan sillä tavalla sen mä koin niin kuin ikään kuin helpoksi itselleni ja samoin ne sun soittelut sillä tavalla, että se aika nopeasti multa madaltui kynnys ottaa esimerkiksi suhun päin yhteyttä sitten, jos tuli jotain probleemaa. Et siinä mielessä just tämmöinen tiivis tapaaminen ja yhteydenpito, niin ainakin mun tapauksessa oli hirmuisen tukevaa toimintaa. Niin kuin. Teillä on ollut tiivistä se yhteistyö, niin missä vaiheessa teitte sitten avainmittaria, minkälaisia tavoitteita teillä tuli sitten, Matti, siihen laitettua? Koska me tehtiin se eka? Ensimmäinen tehtiin, se oli noin toukokuuta, toukokesäkuun vaihteessa. No siinä nyt varmaan oli tavoitteena siinä, niin oli, nyt en kyllä nyt taas just katsoin eilen, mutta en muista enää, mutta tämä talouden tasapainon saaminen ja sitten yleinen tämmöinen elämänhallinta, niin kuin, että tavallaan että se arkielämä niin kuin
rupeaa sujumaan silleen rutiininomaisesti ilman tämmöisiä niin kuin ylimääräisiä painolasteja, että niin kuin rahat on loppu ja niin poispäin. Kyllä varmaan just se elämänhallinnan ja jaksamisen tukeminen, että päästään siitä eroon, että ei mennä aina kriisistä toiseen, vaan jotenkin se tilanne sitten niin tasaantuu ja ei tarvitse koko ajan stressata, että meneekö vaikka sähköt poikki ja onko joku vaikka toimeentulotuki jäänyt hakematta ja niin poispäin. Ja tuossa mielessä se mun mielestä, jos me helmikuussa aloitettiin tätä vuosi sitten, siis tätä prosessia menemään, niin mun mielestä se niin kuin ikään kuin saatiin se talousasiat ja silleen niin kohtuulliseen järjestykseen aika pian. Että kun se onnistui se vuokrajuttu ja sitten nämä toimeentulotukien hakemiset ja tämmöiset, niin että niiltä osin vaikutus oli aika nopea. Sitten sinänsä iso juttu oli, joka tapahtui loppujen lopuksi aika nopeasti, että sitten jo kesäkuussa oli tämä sosiaalisen luoton myöntäminen, koska sulla oli semmoinen ajatus silloin joskus keväällä, että velkoja on ihan mahdottoman paljon ja kyllä niitä perintätoimistojen kirjeitä oli aivan mahdottomasti ja sitten kun jäänyt vielä aukaisematta, niin se oli varmaan... En minä mitään uskaltanut avata silloin. Niin sitten kävi ilmi, että velkoja oli huomattavasti vähemmän sitten, mitä olit itse ajatellut ja sitten meidän erään toimistotyöntekijän niin erittäin suurella panoksella, niin sitten saatiin nopeasti tämä asia järjestymään. Ja nythän se on jo tämä lainan määrä lyhentynyt jo ihan selkeästi. Niin. Joo, ja sekin on yksi sellainen asia, mikä kun se saatiin tällä tavalla järjestymään, että maksan 80 kuussa nyt sitä sosiaalista luottoa, niin sosiaaliluottoa, mikä se nyt on, niin sekään ei, no se helpottaa hirveästi elämää, kun ei paina asiat. Oikeastaan niin kuin kaikki on hirveän hyvin nyt. Siitä on ollut varmaan tosi monta kertaa, no ehkä ainakin toistakymmentä kertaa ollut puhetta sitten sen jälkeen, että miten paljon pystyy kaikkeen muuhun sitten ottautumaan ja keskittymään, kun ei tarvitse pähkäillä näitä laskuvuoria ja velkoja. Ja sitten kun on semmoinen epämääräinen fiilis, että kuinka monen perintätoimisto on sitten, ja ulosottovirastosta tulee valtava määrä kirjeitä, että liittyykö nämä yhtä ja samaa asiaan vai useampaan, että... Että se on ollut kyllä tosi merkittävä muutos. No näiden taloussosiaalityön asioiden edettyä, niin miten tilanne siitä sitten eteen? Kun raha-asiat oli saatu sitten kuntoon, niin oliko jotakin muuta suunnitteilla? No silloin, sittenhän meillä oli se, tosiaan se ajatus, kun saatiin nämä talousasiat kuntoon, että sitten tekemistä arkeen, koska siinä varmaan siinä lähtötilanteessa ehkä olit jämähtänyt aika paljon sinne neljän seinän sisälle. Toki ihan semmoiset aivan pakolliset asiat kyllä hoitu, mutta siihenpä se jäi. Niin siinä varmaan tuli sitten puhetta, että olisiko kuitenkin paikalla tällaista ohjelmoitua ohjelmaa. Ja sitten siinä, kun tuolla meillä päin sellainen tukeva työvalmennussäätiö, ja siellä on monta eri pajaa ja osastoa, niin sitten sä kävit siellä tutustumassa, ja sitten tämä musapaja valikoituni. Niin joo, ja siellä nyt joulukuun alusta olen sitten käynyt tällä hetkellä 4 päivää viikossa, 4 tuntia päivässä, ja se on ollut mielekästä hommaa, mielekästä toimintaa, ja mitäs nyt liittyy siihen? En minä muista nyt. Eli sitten siinä nyt on se suunnitelma, että eli itse asiassa ensi viikolla meillä on sitten tuolla työvoimatoimistossa aktivointisuunnitelma, ja samassa paikassa jatkuu, mutta sitten kuntouttavana työtoimintana. Niin. No miten sä oot, Matti, kokenut sitten tämmöisen Jarin kanssa tämän työskentelyn, kun se alussa oli tosi tiiviisti niitä tapaamisia? Mitä ottaisit siitä esille semmoisia hyviä asioita? No nimenomaan sen tiiviydin ainakin niin kuin omalla kohdallani. Ja sitten, no tietysti ehkä meillä sillä tavalla niin kuin henkilökemiakin osui sillä tavalla, että Et kynnys oli oikeasti matala ottaa suhun päin yhteyttä ja niin no, miten mä nyt sen, se tiiviys siinä nyt oli niin kuin mulla päällimmäisenä oikeastaan, että mikä on niin kuin, mikä auttoi ja suhteellisen nopeasti niin kuin just näistä niin kuin ensimmäisten tämmöisten vaikeiden asioiden yli, että sai sitten se tilanteen tasaantumaan.
Joo, no Jari, olet pitkän linjan sosiaalityöntekijä, niin mitä sä oot sitten tehnyt nyt Matin kanssa niin kuin eri tavalla kuin ennen? No tietenkin nyt on se, että nyt kun on ollut mahdollisuus vaikka, että ei aina olla toimistolla, että on voinut, me ollaan käyty paikallisessa kahvilassa siellä keskusteltu. Se on silleen tilana hyvä, että siellä on pikkasen sellaisia sivupöytiä, missä voi sitten keskustella pikkasen näistä sosiaaliasioista. Ja sitten varmaan justiinsa se tiiviys, että kun ollaan, tai varsinkin silloin viime vuonna, niin tosi tiuhaan tahtiin, se oli se noin 2 viikkoa, niin sitten jopa itsekin muisti todella tarkasti, mistä oli viimeksi keskusteltu, että ei tarvinnut mistään dokumentoinnista, jotka toisinaan hieman jälkijunassa tulee tehtyä, niin se oli paljon, paljon selkeämpänä, oli itselläkin sitten se tilannekuva, että se on tosi tärkeä. Ja sitten se täytyy kyllä sanoa Matin kunniaksi, että kun ollaan tavattu valtava määrä, niin ei ole varmaan yhtään kertaa jäänyt väliin, että se on vielä myös tämmöinen. Niin. Joo, että se on tietysti, että kyllä mä hirveän motivoitunut olin niin kuin siihen ikään kuin tilanteen parantamiseen kaiken kaikkiaan. Ja se oli mulle tärkeä kyllä myös, että niin kuin työntekijä pysyi samana, että kun mulla oli se kokemus, TK:ssa kävin noissa lääkäreissä varmaan noin 10 kertaa, niin 2 kertaa taisi olla sama henkilö siellä. Ja se niin kuin ei tuntunut jotenkin mukavalle. Työlästä selittää samat asiat uudestaan. No sitten te jossain vaiheessa olette täyttänyt sitten kakkosvaiheen siitä avainmittarista, niin millaisia tuloksia sieltä tuli? No minun näkövinkkelistä ne oli ihan hämmästyttävän hyviä, että kyllä me ne tavoitteet kyllä ollaan saavutettu tosi pitkälti. Et ihan, ja miettii sitä, että loppujen lopuksi aika nopeasti, koska mä se kakkosvaihe täytettiin suurimmaksi osaksi tuossa viime joulun alla, niin siinä jo paljon näitä, että miettii, että miten elämäntilanne on kyllä muuttunut todella radikaalisti. Että jos lähtöpiste oli se, että oli lähinnä siellä 4 seinän sisällä, ja ihan pakolliset asiat juuri pystyit hoitamaan, niin nyt 4 päivänä viikossa siellä musapajalla, ja nyt sitten jatkuu tämä kuntouttava työtoiminta, että on silleen ihan hämmästyttävä on tämä muutos. Ja se kyllä pitää sanoa, että kun mulla on 95 asiakasta tällä hetkellä ja 15 on hankeasiakasta, niin sitten ei-hankeasiakkaita pystyn tapaamaan noin 3 kuukauden, huonoimmillaan 4 kuukauden välein, niin sellaisella harvalla tapaamistahdilla niin ei todennäköisesti kyllä Matin tilanne olisi kyllä edistynyt. Varmaan oltaisiin lähtötelineissä, ellei jopa vielä jollain takamatkalla. Että. Joo, kyllä mulla on samantyyppinen ajatus siitä, että jos siinä nyt 2-3 kuukautta olisi ollut asioiden välillä, niin se olisi oikeastaan niin kuin saanut prosessi aina aloittaa uudestaan alusta. Vähän silleen tuntuu. No mitä te nyt molemmat sanoisitte sitten, että miten sosiaalityötä tulisi jatkossa tehdä? Erittäin helppo kysymys. Kyllä juuri tälleen näin, että silleen kun itse ollut aika pitkään suunnilleen tästä vuosituhannen alkuvuosista, niin ei kyllä enää haluaisi palata siihen entiseen. Että sehän pahimmillaan oli, että varattuja aikoja oli semmoinen ehkä 7-8, asiakas vaihtui lennosta. Ei siinä pystynyt ollenkaan kyllä pureutumaan asiakkaan tilanteeseen, että se oli ihan sellaista todella hätäistä hosumista. Ja tietenkin miettii näin jälkeenpäin monta kertaa, niin sitten ne tilanteet eskaloitu ja menivät hankalaksi ja tulivat kalliiksi ja kaikkea muuta. Ja se varmaan tässä, kun ollut näitä tiiviitä tapaamisia, niin kyllä sillä on merkitystä, että sitten kun tulee asiakas ja työntekijä tosi tutuiksi, ja sitten vaikka jossain kun käy kahvilla tai kävelee kaupungilla, niin kyllä siinä melkein jo automaattisesti niin jo jutustelee ihan niitä näitä, niin ehkä se vielä tekee työntekijästä tällaisen vielä inhimillisemmän olosen. Että. Joo, tässäpä oli meidän tämä osuus, ja nyt toivoisin oikein isoja aplodeja, koska meidän tähtivieras viettää tänään myös syntymäpäiväänsä. Kiitoksia, Matti. Kyllä. Saanko sen verran? Kertokaapa siitä, että miten tätä tutkimusta ajattelee. Se
tilanne on niin hassu versus siihen tilanteeseen. Joo, oli olennainen, oli unohtua, niin tässä oli semmoinen tosi eriskummallinen asia taloussosiaalityön kannalta, että silloin kun Matti tuli minun asiakkuuteen, niin tai melkein heti, juuri sillä hetkellä ei ollut tuloja, mutta ehkä noin kuukausi sen jälkeen niin oli tuloja, eli sairauspäiväraha ja toimeentulotuki oli sitten paljon pienempi. Nyt kun tämä tilanne on ehkä noin 1000% kohentunut tällä hetkellä, niin ei ole tuloja ja se johtuu sellaisesta monen vuoden takaisesta karenssista, eli pitää olla 3 kuukautta, no vaikkapa kuntouttavassa työtoiminnassa tai muuta, mutta jotenkin tuntuu kyllä todella absurdilta, että kokonaistilanne on huimasti kehittynyt, mutta sitten on tulottomuuteen päädytty. Niin. Vanhoja synteitä. Mm. No niin, just pääsee sitten eteenpäin. Niin. Joo. Ja onko kysyttävää? No niin, nyt kuultiin tämmöisestä tehostetusta sosiaalityöstä loistava esimerkki. Niin mitä saatoksia tämmöinen herättelee? Että pitäisikö olla laissa mitoitus tehostetun sosiaalityön tekemiselle? Mikä se mitoitus voisi olla? Jari sanoi, että 95 on paljon ja se on paljon, mutta mikä on? Olen vähän kuulostellut, 30 voisi olla semmoinen, millä pystyy niin kuin handlaamaan tämän tyyppisen työotteen. Mutta minkälaisia ajatuksia herättää? No voisi itse kommentoida tuohon. Mähän teen nyt kokeiluun koko ajan sosiaalityöntekijän työtä ja mulla tällä hetkellä asiakasmäärät vaihtelee 25-35 sillä vaihtelulla, niin kyllä se 30 kun tällä tavalla pyörittää, niin kyllä sinnehän tekemistä riittää. Et mä teen kuitenkin paljon jalkautuvaa työtä, mä liikun asiakkaiden kanssa niiden tuolla asioinnissa, kentällä, kotona, ties vaikka missä, niin 30. Se on ehkä semmoinen ihan hyvä määrä siihen, että kun eri prosessivaiheessa ne asiakkaat sillä. Kyllä. Onko teillä muilla kokemuksia tästä hankkeessa, niin olette pystynyt rajaamaan asiakasmääriä varmaan jonkin verran, niin mikä se kokemus on sitten tästä työstä, sit, kun asiakasmäärä on rajattu tai pystyy syventymään? Kokemus on varmaan hyvä, kun ei kukaan kommentoi. Sulla on siellä käsi pystyssä. Tämä on tervehdys Helviran Tommi Tampereelta. Olisin kysynyt oikeastaan Matilta ja Jarilta molemmilta, että miten pitkään ajattelette, että teillä on asiakassuhdetta vielä edessä? No, erittäin hyvä kysymys. Tätäkin olemme miettineet, kun siinä avainmittarissahan on niitä muun muassa asiakkuuden loppumisajankohta. Ja olen tainnut sanoa, että no mistä sen tietää, mutta sen ehkä voisi ääneen ajatella, että kun alkuvaiheessa ensimmäiset puoli vuotta oli hyvin intensiivistä, niin nythän me ollaan tavattu viime aikoina sitten vaan noin kuukauden välein johtuen siitä, että asiat on mennyt niin paljon eteenpäin. Että varmaksi en osaa sanoa, että milloinka asiakkuus päättyy, mutta se ehkä menee niin, että on siellä jossain taustalla ja sitten jos tulee joku asia, että sitten Matilla on ainakin tieto, että minuun voi ottaa yhteyttä. Joo, tämmöistä mä en kanssa osaa sanoa, että koska tämmöinen varsinainen asiakkuus ikään kuin päättyy, mutta tuommoinen niin kuin ikään kuin, että sitten se yhteyshenkilö ei niin kuin vaan katoa jonnekin, niin se olisi niin kuin tuntuisi semmoiselle turvalliselle ja helpottaisi niin kuin tämmöistä varmaan toimintaa, kun tietää, että johonkin voi ottaa yhteyttä niin kuin suoraan, ei tarvitse ruveta funtsiin, että mihinkä keskukseen nyt soittaa tai mitä tekee. Sitten mä olisin jatkanut ehkä Jarilta kysyn, onko palotellut sitä, kun sanoit, että en halua enää paluuta siihen vanhaan. Tällainen sisäinen matemaatikko itsekin on tätä moneen kertaan laskenut ja tuosta äsken viotin puhelimen avuksi, että tuolla äkkiä uskaltaisin väittää, että 40 asiakasta 2 kertaa kuukaudessa 1,5 tuntia niin pystyisi ylläpitämään. Ja jos osa asiakkaista vähenee kerran kuukaudessa tapaamisiin, niin
50 pystyisi tekemään tuolla tavalla matemaatikkona. Onko se realistista? No siis, no, matemaattisesti ehkä, mutta ei kyllä todennäköisesti realismia. Että kyllä mä itse olen sitä mieltä, että 20-30. 30 ehkä olisi maksimi. Että, ja sitten mulla on tosiaan se noin 95 asiakasta, niin siinä joukossa aina jollakin on, tälläkin hetkellä on yllättävä tilanne päällä, että kyllä se välillä on aikamoista tasapainoilua on sitten. Mutta jotenkin tuntuisi, että se 30. Ja mulla tietysti nämä 15, niin 2 on tällä hetkellä enemmän tai vähemmän kateissa, mutta se olisi suuri ihme, jos kaikki olisi 100-prosenttisesti aina tavoitettavissa. Joo, mulla olisi sellainen kysymys, että oletko joutunut uudestaan miettimään työtehtäviä tai niin kuin karsimaan jostain, tai varmasti niin kuin, että sitä aikaa löytyy sitten tuommoiselle intensiivisemmälle työlle? No on tosi paljon joutunut miettimään, ja toki siinä on se ongelma, että mistä sitä sitten karsii, kun tuntuu, että kaikki pitäisi yrittää hoitaa, mutta sen verran on yrittänyt, että on sitten delegoinut muutamia tehtäviä sitä vaikka meidän toimistopuolen ihmisille, että kun jonkin verran tulee näitä edelleen harkinnanvaraisia toimeentulotukihakemuksia, niin voi tehdä vaikka niin, että antaa semmoiset aika simppelit ohjeet, että voitko tehdä näin, niin saa kuitenkin niitä sitten pois. Ja joskus on miettinyt, että kun tänä päivänä aika paljon on kaikenlaista verkostopalaveria ja muuta, niin on kyllä pähkäily, että voisiko jonkun sellaisen jättää väliin ja senkin ajan sitten ihan kokeiluasiakkaiden kanssa työskentelyyn. Että kyllä siinä joutuu ehkä priorisoimaan sitten ihan vääjäämättä. Ja se, mikä meillä Kuopiossa on tietysti hyvä, niin meillä on tammikuussa tullut kokeiluun mukaan myös palveluohjaaja, jota me voidaan käyttää sitten kokeiluasiakkaiden kanssa joidenkin tiettyjen asioiden niin kuin tekemiseen, niin se on varmaan sitten myös pikkusen vapauttanut sitten aikaa siihen. Kiitos. Niskasen Hanna Tampereelta. Jäin miettimään sosiaalityön piirin pääsemistä, että miten siinä oli kuitenkin viivettä. Ennen kuin Matti, säkin sitten uskaltauduit ja löysit tiesi sinne, että miten sitä saisi nopeutettua, että ei oltaisi siinä häätövaiheessa sitten vasta palvelun piirissä. Ja sitten mietin myös sitä, että miten erityisesti lapsiperheiden puolella niin voi pelottaa se sosiaalityön piiriin hakeutuminen, että pelottaa lastensuojelun palvelut, jos ei niistä oikein tiedä. Et se on varmaan totta, että varsinkin lapsiperheissä lienee kyllä tosi korkeakin kynnys välillä, että koska varmaan perheet ajattelee automaattisesti, että yhteys sosiaalityöhön on yhtä kuin lastensuojeluasiakkuuden alkaminen. Että, ja kyllä välillä on kyllä tullut vastaan, että sitten nämä rästitilanteet on mennyt kyllä tosi pitkälle. Että, mutta tosiaan Matin tapauksessa se kuitenkin sitten lopulta, kun rohkenit ottaa yhteyttä sinne kriisikeskukseen, niin siinä oli aika lyhyt se aika. Se oli ehkä jopa poikkeuksellisenkin lyhyt, näin rohkenen sanoa, että tavallisesti kyllä menee pidempään. Että pääsee meille asiakkuuteen. Niin, ja toivottavasti täytyy vielä, tuossa äsken oli, että nyt kun tammikuun alussa on meillä kokeilussa palkattu palveluohjaaja, niin hänestä on kyllä tosi iso apu ollut, että on muun muassa ollut asiakkaiden mukana niin terveyskeskuksessa lääkärin vastaanotolla, ja siinä on vielä se hyvä puoli, että tällä palveluohjaajalla on tosi pitkä kokemus terveydenhuollon saralta, niin se on paljon helpottanut, että on voinut sitten ihan lääkärille sanoa hyvinkin suoraan, että eikö nyt pitäisi kuitenkin kirjoittaa sairauslomaa, kun edelleen Kuopiossakin ehkä muutamia terveyskeskuslääkäreitä, jotka ehkä ajattelee, että asiakas on työtön tai tuloton, että onko siinä mitään perustetta sairauslomaa kirjoittaa. Että nyt on hyvä, että palveluohjaaja pystyy olemaan siellä paikan päällä ja sitten tietääkin ihan vielä tästä asiasta.